Rukoillaan tässä ensin. Kiitos taivaan Isä, että me saadaan Jeesuksen nimessä tulla sun kasvojen eteen. Ja kiitos Herra, että sä siunaat tämän päivän ja kiitos, että siunaat ja voitelet mut ja kiitos, että varjelet, että mä puhun omiani, vaan mä puhuisin niitä sun sanoja. Kiitos Jeesus, että siunaat jokaisen täällä olijan ja kiitos Herra, että sä oot voimallinen myös laskemaan parantavan kätesi ihmisten ylle täällä. Ja kiitos, että annat parantavan voimasi virrata tänään täällä Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Mä otan tuosta Vanhan testamentin puolesta Gideonista jonkun matkaa. Ja Tuomarien kirja 6 ja jakeesta 11. Silloin Herran enkeli tuli ja istui sen Ofran tammen alle, joka kuului Abiserielle Joalle. Tämän poika Gideon oli puimassa nisuja viinikuurnassa korjatakseen ne talteen midianialaisilta. Herran enkeli ilmestyi ja sanoi hänelle, Herra olkoon kanssasi sinä sotaurho. Gideon vastasi, voi Herrani, jos Herra on meidän kanssamme, miksi sitten kaikki tämä on kohdannut meitä? Missä ovat kaikki sun ihmeelliset tekosi, jotka isämme ovat meille kertoneet? Herra, joka on johdattunut meiltä tänne Egyptistä, mutta nyt Herra on hylännyt meidät ja antanut meidät Midianin valtaan. Tässä oli tapahtunut taas kerran Israelin kansalle, että Israelin kansa oli unohtanut Jumalansa ja lähtenyt seuraamaan Baaleja ja Astartea. Ja siitä on aina seurauksensa. Ja nyt ne oli jäänyt sitten midianilaisten vallan alle. Ja kun Gideon sai kuulla, että hänet on valittu sitten, niin hän sanoi, että jos aiot käyttää minua Israelin vapauttamiseen, kuten olet puhunut, niin osoita se minulle. Minä panen nämä kerityt villat puimatantereelle, jos kastetta tulee ainoastaan villoihin, mutta kaikki muu jää kuivaksi, niin minä tiedän siitä, että teet minusta Israelin vapauttajan, kuten olet puhunut. No miten siinä sitten kävi? No siinä kävi niin, että ne villat oli ihan märkiä ja sitten kaikkialla muut oli ihan kuivaa. Ja Gideon rupesi sitten sanomaan, että salli, että minä puhun vielä kerran ja anna minun vielä kerran tehdä koe villoilla. Anna ainoastaan villoja jäädä kuiviksi ja kastetta tulla kaikkialle muuhun maahan. Jumala teki sinä yönä niin ja ainoastaan villat jäivät kuiviksi ja kastetta tuli kaikkialle muualle maahan. Tässä on useita, varmaan kymmeniä vuosia, kun mä olin ensimmäistä kertaa lähdössä pitämään ensimmäistä kokoustani sen porukan kanssa ja suoraan sanoen pelotti. Ja sitten ihan yhtäkkiä tuli nämä Gideonin villakokeet mieleen ja sanoin, että Herra, että saanko mä laittaa vähän villoja sulle. Ja mä kattelin sitä keittiön ikkunasta, siinä oli lintulauta ja siinä ei ollut lintuja käynyt moneen viikkoon varmastikin ja mä sanoin, että jos sä oot mun kanssa tänään, niin anna linnun tulla syömään siitä. Ja hetken kuluttua sinne lensi lintu ihan suoraan siihen lintulaudalle ja lensi pois. No vihollinen sanoi, että joo, ei toi mitään ole, että siinä on kohta semmoinen valtava parvi ja mä puoli tuntia kyttäsin sitä ja ei yhtään lintua tullut ja mä rohkaistuin siinä, että sitten lähdettiin Riimäkeen ja se kokous oli erittäin hyvä.
Ja se kaikki meni hienosti ja laulut meni hienosti ja kaikki, että niin, näin Jumala voi rohkaista meitä. Ja tuossahan on sitten, että kun ajatellaan sitä, että niin kun Joosua, Mooses oli kuollut ja Joosua lähti sitten, niin Jumala sanoi Joosualle, että niin, palvelijansa Mooseksen kuoltua Herra sanoi Joosualle, Nuunin pojalle, Mooseksen apulaiselle, palvelijani Mooses on kuollut, nouse siis ja mene tämän Jordanin yli, sinä ja koko tämä kansa siihen maahan, jonka minä annan heille israelilaisille. Jokaisen paikan, johon te astutte jalkanne, minä annan teille, kuten olen sanonut Moosekselle. Maa erämaasta Libanonista suureen Eufrat-virtaan sekä koko heettiläisten maan auringonlaskun puolella olevaan Välimereen asti on oleva teidän alueenne. Sinun edessäsi ei kukaan kestä koko elinaikasi. Kuten minä olin Mooseksen kanssa, niin minä olen sinun kanssasi. Minä en jätä sinua enkä hylkää. Ole luja ja rohkea. Sinä olet jakava tälle kansalle perinnöksi maan, jonka heidän isilleen vannotulla vallalla olen luvannut sinulle. Ole vain luja ja rohkea. Noudata tarkoin kaikessa sitä lakia, minkä palvelijani Mooses on sinulle antanut. Älä poikkea siitä oikealle, äläkä vasemmalle, että menestyisit missä ikinä kuljet. Pidä tämä lainkirjan sanat aina huulillasi, tutkiskele niitä päivin ja öin, että tarkoin noudattaisi kaikkea, mitä siihen on kirjoitettu. Silloin sinä onnistut teilläsi ja menestyt. Olehan käskenyt sinua, ole luja ja rohkea. Älä säiky, äläkä arkaile, sillä Herra sinun Jumalasi on kanssasi, missä ikinä kuljet. Olipas valtava rohkaisu Joosualle ja niinhän Joosua teki ja Jumala oli hänen kanssaan. Aivan samalla tapaa niin Jumala on luvannut olla myös meidän kanssa ja se näkyy täällä Matteus 28, missä Jeesus sanoo meille, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuksesi lapsikseni kastamalla heitä isän, pojan ja pyhän hengen nimeen ja opettaen heitä pitämään kaikki, mitä olen käskenyt teidän pitää. Minä olen teidän kanssani joka päivä tämän maailmankauden loppuun asti. No nyt on Suomessakin käynyt niin, että niin ainoastaan sanotaan, että 2% suomalaisista on aidosti uskossa ja entäs sitten ne 98%? Eikö tule mieleen, että niin työ on kesken? Ja me ollaan tehty ihan samalla tavalla kuin on Israelin kansa tehnyt, että niin me ollaan unohdettu Jumala ja tehty itsellemme toisia jumalia ja ollaan muutettu kaikki lait jumalattomiksi ja siitä on varmasti seurauksia. Eli mitä meidän tulee tehdä? Meidän tulee tehdä parannus niistä ja kääntyä Jumalan puoleen. Ja mä ilokseni olen huomannut, että niin suomalaiset on ryhtynyt rukoilemaan, mutta sitä rukousta tarvitaan vielä paljon, paljon enemmän. Eikä sitten pelkästään rukousta, vaan siinä, että me laitetaan tämä Jumalan sana käytäntöön. Ettei me olla niin kuin pelokkaita ja mietitään, että uskallanko mä sanoa, koska Jeesus sanoo täällä, että minä olen
teidän kanssamme joka päivä maailman tämän kauden loppuun asti. Meidän ei tarvitse pelätä sitä, että mitä ihmiset meistä ajattelee. Se on ihan sama, mitä ihmiset meistä ajattelee. Tärkeintä on se, mitä Jumala ajattelee meistä. Vain sillä on merkitystä. Ja Jumala tietää meidän, mitä tekoa me ollaan. Me hairahdutaan monessa asiassa ja katsotaan, miten kävi Pietarille. Pietarihan oli yksi voimakkaimpia evankelistoja, apostoleita, mitä Raamatusta löytyy, mutta täällä sanotaan, että Luukas 22, 31 ja 32. Simon, Simon, saatana on tavoitellut teitä valtaansa seuluakseen teitä kuin viljaa. Mutta minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei uskosi raukeaisi tyhjään, ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljeäsi. Ja niin siinä kävi, että Pietari kolme kertaa kielsi Jeesuksen, kun tuli se hetki. Ja jos me ajatellaan itsestämme jotain semmoista, mitä meillä ei ole, niin voin kertoa, että niin huonosti käy. Mutta jos me pysytään Jumalan sanassa ja rukoillaan ja tehdään hänen tahtonsa mukaan, niin mikään ei voi meitä estää. Ja niin kuin Paavali sanoo, että niin elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Ne on tosi lujat sanat, mutta se on ihan totta. Tällä hetkellä me ei Suomessa vielä koeta sitä vainoa, mutta ei tässä kovin kauaa varmaan mene, kun Suomessakin ruvetaan kristittyjä vainoamaan. Ainakin merkit on sitä luokkaa, että meidän on syytä valvoa ja rukoilla, että me kestämme sillä hetkellä, kun meitä koetellaan. Nyt kun tämä aika ei suinkaan tule paremmaksi, vaan aina mennään vaan huonompaan aikaan kohti. Ja mä uskon ja rukoilen sitä, että Jumala antaa sen herätyksen, ja kun herätys tulee, niin meidän täytyy olla valmiina siinä, että meidän ei ajatella, että tässä vaan voidaan pikkuhiljaa rupeaa pistämään pensselit santaa ja olla vaan ja möllöttää. Ei, kyllä meidän täytyy asennoitua niin, että me ollaan valmiit tekemään työtä oikein hartia voimiin, ja sitä ei tarvi silloin tehdä omissa voimissa, vaan meillä on kaikkivaltias Jumala, joka hallitsee. Niin hän antaa sen voiman. Ja se voima on kaikista suurin, että kun ajatellaan sitä, että jos mennään tuonne Efesolaiskirjeeseen, niin täällä lukee näin. Efesolaiskirje 3 ja 14-21. Tämän vuoksi minä notkistan polveni isän edessä, josta saa nimensä jokainen, jolla on isä taivaassa ja maan päällä. Antakoon hän teidän kirkkautensa runsauden mukaisesti sisällisen ihmisenne puolesta henkensä kanssa vahvistua voimassa. Mitä tämä merkitsee? Sitä, että kaikkivaltias Jumala lupaa meille oman kirkkautensa runsauden mukaisesti pukea meidät ja vahvistua voimassa.
Kristus asukoon uskon kautta sydämissänne, että te rakkauteen juurtuneena ja perustuneena voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys. Ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, siten te tulette osalliseksi Jumalan kaikesta täyteydestä. Kun Jumala on tämmöiseen meille luvannut, niin kyllä kannattaa kiittää ja ylistää, ja mitä verkkoperät tekee, niin se on todella mahtavaa siinä, että koska me tarvitaan sitä rukousta, me tarvitaan ylistystä ja kiitosta ja palvontaa niin, että Jumala voi pukea meidät voimalla korkeudesta. Ja se tulee aina vaan tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Ja siinäkin on omat ongelmansa, että niin jos me tehdään tätä, niin joku saattaa loukkaantua. Ja meilläkin kävi niin, että niin meillä muutama lähti pois, koska me osallistuttiin tämmöiseen kokoukseen, jossa ylistettiin ja palvottiin. Ja no, Jumala on luvannut, että niin hän jakaa ja seuloo tällä hetkellä seurakuntia ja uskovia, että niin meidän tulee siunata niitä, jotka lähtee pois, eikä suinkaan kertoa ja haukkua heitä, vaan rukoilla niiden puolesta, että he löytää sitten semmoiseen seurakunnan, jossa he pääsevät kasvamaan. Ei meidän tehtävä on tuomita, vaan meidän tehtävä on siunata. Ja jakessa 20, hän voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme ja ymmärrämme, sen voiman mukaan, mikä meissä vaikuttaa. Mikä sinussa vaikuttaa? Pyhä Hengen voima. Se on maailmankaikkeuden suuri voima. Niin ei meidän tarvitse olla pelossa. Ja niin kuin Jumala sanoo, 2 Timoteus 1:7, että eihän meille annettu pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden henki. Ja ihana lapseuden henki, joka huutaa, appa isä, isä auta. Ja tiedättekö mitä? Isä auttaa lastaan. Hän saakoon kunnia seurakunnassa, Kristuksessa, Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iäti. Aamen. Mä olen rukoillut sitä, että me ihmiset ja varsinkin suomalaiset, jotka me ollaan sellaisia jäyhiä ja jäykkiä ja monet on semmoisia, että ne ei uskalla kohottaa kättään ylistykseen, kun ne ajattelee, että mitä ihmiset ajattelee. Mutta kukaan ei ajattele jossain jalkapallo- tai kiekkoottelussa, että kun maali tulee, niin kaikki jo huutaa kun täydestä sydämestään siinä, että maali tuli. No eikö me huudettaisi Jumalalle siinä kiitosta ja ylistystä ja kohotettaisi kätemme. Ja Raamattu sanookin, että niin kohottakoon miehet, niin pyhät kädet ja rukoilkoot pyhät kädet kohotettuina. Meillä on paljon opiskeltavaa vielä. Meillä on paljon otettavaa semmoista huomioon, mikä auttaa meitä, koska nämä kaikki on semmoisia asioita, mikä meille on erittäin tärkeitä. Täällä sanotaan Luukas 24, että niin totisti minä sanon teille, että tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki tämä toteutuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Siitä päivästä ja hetkestä ei tiedä kukaan, eivät taivaan enkelit, ei myöskään poika, vaan isä yksin.
Sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan olemus tuleva on. Kuten ihmiset niinä päivinä ennen vedenpaisumusta söivät, joivat, naivat ja naittivat tyttäriään siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Eivätkä tienneet ennen kuin vedenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Silloin kaksi miestä on pellolla, toinen otetaan ja toinen jätetään. Kaksi naista on jauhansa käsikivillä, toinen otetaan ylös ja toinen jätetään. No joku voi sanoa, että niin, tätähän on puhuttu ihan raamatustani kautta sukupolvien, että niin Jeesus tulee pian. Mutta kun ajatellaan niitä raamatun merkkejä, niin koskaan aikaisempaa ei ole ne merkit ollut niin kohdallaan kuin on tällä hetkellä. Että voi olla, että niin muutama vuosi ehkä meillä aikaa, kun Jeesus tulee hakemaan omiansa ja meidän täytyy olla valmiita siihen. Ja niin kuin sanotaan tässä jakessa 42, valvokaa siis, koska ette tiedä, minä hetkenä Herranne tulee. Olkaa siis tekin valmiit sillä hetkellä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka on siis se uskollinen ja ymmärtävä paimen tai palvelija, joka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palveluväestään, antamaan heille ruokaa ajallaan? Ja tässähän on nämä naiset, mitkä tuolla keittiössä on, ja Juhani ja kaikki, mitkä on vapaaehtoisena tässä, niin he ovat esimerkkejä meille kaikille ja tekevät erittäin hyvää työtä ja se on kiitoksen ansainneet. Autua se palvelija, joka hänen herransa tullessaan tapaa näin tekemästä. Mutta jos palvelija on kelvoton, hän ajattelee herrani tulo viipyy ja rupeaa lyömään toisia palvelijoita sekä syö ja juo juoppojen kanssa. Sen palvelija herra tulee päivänä, jota hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa, ja hakkaa hänen kappaleeksi määrätäne hänelle saman osan kuin teeskentelijöille. Siellä itketään ja kiristellään hampaita. Ja me ollaan niin kuin tuossa Soiden kanssa, niin ja Juhanin kanssa ja täällä on paljon someroton ja muuta, että mitkä tehdään vankilatyötä ja se on myös erittäin Jumalan tahdon mukaista ja meidän ei auta väsyä siinä, vaan kun me tehdään ja rukoillaan ja siunataan niitä vankeja, niin heillä alkaa ihan erilainen elämä ja siitä on monta esimerkkiä, että niin vangeista tulee semmoisia evankelistoja, että pois alta. He tietävät, mistä ovat pelastuneet. Ja he eivät suotta pelkää, mitä muut ajattelevat, koska he tietävät siitä, että mikä on tärkeintä. He laittavat Jeesuksen etusijalle ja se on kaikista tärkeintä meille ihmisille. Ja niin kuin tosiaan sana sanoo, että niin valvokaa ja rukoilkaa, niin se on kaikista tärkeintä, mitä ihminen voi tehdä. Ja kun ajatellaan sitä, että niin kun me rukoillaan, niin monta kertaa meille tulee semmoinen väsyolo, että me ei kerta kaikkiaan ei tiedetä oikein, että mitä me tehdään. Ja monta kertaa on itselläkin ollut semmoinen, että niin ei tule mitään muuta kuin huokauksia. Niin täällä sanotaan sitten Roomalaiskirje 8:26. Henki auttaa meitä heikkoudessamme.
emmehän tiedä, mitä meidän on rukoiltava niin kuin tulisi, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomin huokauksin. Eli Jumala ei ole jättänyt meitä yksin, vaan hän takaa sen, että hän antaa meille sen kaiken sen voiman, kaiken sen viisauden, kaiken ymmärryksen, mitä me tarvitaan täällä alhaalla maan päällä. Jotenka pidetään lippu korkealla ja siunataan toinen toisiamme Jeesuksen nimessä. Aamen.